jonossa. Mä käyn viemässä nämä loput jätteet sinne kaatopaikalle. Meillä on se pankki kello 12. Ethän sä ehdi mennä. Se on tosi tärkeää, että me saadaan se laina. Ei siis kyllä, siis eihän tässä nyt mene kuin ihan pieni hetki. Tämähän nyt vaan niinku kipataan rakas, sinne. Mutta onko sä laittanut maalariteipillä ton sohvan tohon? Maalariteipillä, se on kiinni. Ja se pysyy kiinni silleen? Pysyy. Ei, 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 ei.